No niin, näin saatiin käyntiin Jypin ja Saipan välinen playerisarja. Kova intensiteetti oli pelissä ja kovaa taistelua, kuten toki odottaa saattokin näiden joukkueiden kohtaamiselta. Aloitetaan lehdistötilaisuutta ja lähdetään liikkeelle Saipan puolelta. Päävalmentaja Pekka Tirkkonen, kommentit tästä sarjan avauksesta. Joo, mun mielestä pelattiin ihan sutkot hyvä peli kuitenkin, että pelillisesti ei ollut kyllä kotijoukkuetta missään nimessä hirveästi jäljessä. Että maali edessä Jyppi oli tänään vahvempi ja 3 maalia ekassa erässä, niin tietysti joku pomppu meidän oman pelaajan jalasta vähän harmitti, mutta niin itse ei saatu niitä tänään, mutta ne pitää pystyä ansaitsemaan paremmin. Ja siinä jään kaipaamaan kyllä meille röyhkeämpää niin kuin maalille ajoa ja kiekkoa enemmän sinne ja sitä kautta niitä likaisia maaleja sieltä. Että huomenna jatkuu meidän hallissa taas sitten ja nyt on sarja puolikastu käyntiin ja koneet on saatu käyntiin ja niin ei auta jäädä murehtimaan kuin eteenpäin. Kiitos. Sitten Jypi, Pavlomet ja Marko Virtanen. Joo, kiitos. Joo, oltiin tehokkaita eka erässä ja saatiin 3 maalia siihen ja toiseen erään vähän kiekot jäi siihen keskialueelle. Siihen mä en ole kauhean tyytyväinen playoffeissa, niitä ei voi niitä momentumia hukata. Siinä oli parannettavaa huomiselle. No, 4-0 viimeiseen erään ja kova taistelu siihen. Että peli oli just sellainen kuin odotettiin, että kotottaa oikeasti mittaa toisistaan ja kipinät lentää. Että huomenna jatkuu. Kiitos. Kiitos ja sitten median kysymykseen. Kysytään ensin Peksiltä. Siinä avauserässä saitte luotua ison määrän maalipaikkoja avauskympin aikana. Sitten jos katsotaan niiden maalien jälkeen, niin se hyökkäyspelaaminen, niin oliko niin, että se keskustaan pääseminen oli sen jälkeen sitten ongelma verrattuna siihen avauserän ensimmäiseen puolikkaaseen? Joo, siinä oli tosi hyviä paikkoja. Olisi pitänyt tehdä maali 2 siihen, että niin miten olisi peli tänään sitten kääntynyt, mutta ei saatu tänään. Ja niin kuin sanoit, niin toisessa erässä etenkin tässä jäätiin vähän liian paljon sinne kulmiin ja pyöriteltiin siellä. Että totta kai kotijoukkojen hyvä puolustus oli siihen taas tietysti yksi osa syy, mutta niin kyllä paremmin ja röyhkeämmin pitäisi sinne päästä. Että saatiin viivaankin kiekkoja, mutta sitten ei maaliessa ollut ketään ja se oli turha sinne toimittaa niitä. Että sieltä kautta vaan enemmän sen kautta niin käsiksi tuohon maalintekoon. Näetkö ylipäätään, että fyysistä pelaamista niin vielä vähän jäi kaipaamaan joukkoon lisää? No joo, kun hävitään 4-1, niin siellä tietysti pieniä asioita ollaan hävitty pelin sisällä ja ilman muuta, niin sitä pitää pystyä kamppailupelaamista terävöittämään ja koventamaan huomisen ilta. Sitten Veltsu, niin pääsitte johtoon siinä ja sen jälkeen oikeastaan tuo kakkoserä, oliko se sellainen ratkaisun paikka, pystytte kuitenkin jämäkästi puolustamaan eikä omin mennyt? No näin se on, että kyllähän siinä pelihetki eletään, että peli on 3-0 ja 4-0 ja näin se vaan menee. Tänään Lahden ketju, niin erinomainen peli, duunariosasto teki 2 maalia ja sen lisäksi myös niin taisi onnistua siinä, mitä kotipeleissä pitääkin, eli pystytte peluttamaan niitä Saipan kärkiäjiä vastaan. No joo, Lahden kenttä oli tänään hyvä, että huomenna taas uusi peli. Onko valmentajille muita kysymyksiä? On. Pekka Tirkkoselta kysytään sen verran, että mikä on Jussi Markkasen tilanne tällä hetkellä? Ei kommentoja. Oliko vielä kysymyksiä? Eipä taida olla. Lehdistötilaisuus päättyy siis tähän. Huomenna jatkuu pelit Lappeenrannassa ja Jyväskylässä pelataan seuraavan kerran sitten tiistaina.